mitä mettässä tulikaan se on. Hieno fiilis ja kaikkia taputusta ja kaikkea. Ei Rollossa eikä Tampereella tommoista. And I really want to just focus on something that I've always been interested in writing more and more is powder. Antti Autti, onneksi olkoon. Viime kausi on nyt paketoitu. Miltä tuntuu katsoa viime kausi elokuvakankaalta? No aika tosi mukavalta. Tai jotenkin itsellään vähän semmonen helpottunutkin olo, että saatiin nyt tuon prokkis tehtyä ja saatiin se alta pois. Että voi alkaa vähän miettiä, että mitä tekee ensi kaudella, mutta tosiaan niin aika tosi siisti fiilis, että niinku laskettiin tosi paljon puuteria ja oli tosi hieno kausi ja aika paljon opettelua, mutta musta tuntuu, että jos jengistä tuntui siltä, aika muutama tyyppi kävi sanoa, että vitsi, haluttaa lähteä ostaa siteet ja mennä mäkeen, niin, mutta en ole ostanut lautakin siihen päälle vielä, kun ne näki leffon. Joo, ihan jees. Jees, sellainen meininki oli Antin Enskarissa ja vähän kuultiin myös Antin mietteitä leffan teosta. Ei muuta kuin Antis Worldiin väijymään koko leffa ja me lähdetään nyt vähän uinumaan, että jaksetaan huomenna messuilla koko päivä. No niin, perjantai-ehto ja kuten varmaan huomasittekin jo, niin eihän meikäläinen sinne Board Expolle perjantaina päässyt. Työkiireet, mutta hei, nyt lähdetään kattoo ensimmäiseksi Pojat leffan ensi-iltaa. Sitten katsotaan, ehditäänkö Motellettiin kattoo Matteo Makin leffa vai hiphastaako suoraan tonne Virgin Oiliin ja siellä räjähtää KPR-pippalot. On vain ne saavat pojat, ovat samanlaiset vaikka aina. What is the keksiä? The fuck buddies. Inventor. Hey, come on. Yeah, we got yellow pussy, brown pussy, bloody pussy, all kinds of pussy, hairy pussy. You got everything. Okei, ehkä me nähdään huomenna vähän lisää näistä come to Jack Fuck Buddies. Come to Fuck Buddies. Make your own profile, and wherever you go in the world, you'll meet friends. You just log in and tell them you're there. Yeah. And then pussy's gonna come to you. Fuckbuddies.com. And you get just fuck.
Ei tää mitä tähän voi sanoa, mutta ei, me mennään nyt tästä KPR ensi-iltaan. Pojan ensi-ilta nähtiin äsken ja huomenna nähdään oikeat jackpotit. Perillä. Viimeksi oltiin Virgin Oilissa Peetu hopeajuhlissa. Sillä ei ollut tällaista jonoa. Nyt on KPR ensi-ilta ja tsiikatkaa mikä jono. Mennään tällä mikillä. Petrus, nyt mä oon seurannut sua varmaan 10 minuuttia. Tämä meni nyt 10 sekunnissa, mitä äsken vedettiin, mutta tossa meni varmaan 10 minuuttia. Seikkailtiin tuolla. Onks stressiä ennen leffaa? Ei silleen stressiä, mutta vähän jännittää. Tuossa on ihan hirveä määrä porukkaa vielä pihalle, mutta eiköhän me saa se pian sisään. Se on sulle kotibileet tuolla yllä. Katsoppa muuten välistä kuka tuolta tulee. Sounds like a kotibileet. Sounds like a fucking kotibileet. Tuppa tähän syliin. Hei, oliks tää yllätys näin paljon porukkaa? Mä en oo käynyt vaan aikaa tuolla ihan sisällä, mä en tiedä paljon tuolla porukkaa. On siellä aika paljon jengiä. Siellä oli Stokkan kelloille jono. Fuck yeah! Vitu jees. Joo, ei mitään, siis siistiä, että jengi ei tullut. Kai se on niinku vähän näissä ensilloissa tavoitteena, että saadaan tupa täyteen, mut ei siis mitään, siistiä. Hei, mut me lähdetään veke täältä näin ja käytetään Petrus säätelemään, kohta nähdään leffa. Peace out. Jännittää, kun ei ole yhtään kaljaa. Pitäis varmaan ottaa. Sä olisit nyt pari kaljaa tasoittavaa alle. Mä näytän Pikki TV:n katsojille esimerkkiä. Ei kaljaa eikä kannata juoda. Ei kaljaa, me ei oo yhtä kaljaa. Janne on transissa! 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 Kato, sä jätkä vaan. Vitun kova. Ville siitä, ja onko heitä vähän jengille kamaa tässä lavaa. Aitetaan sen välijuttu ja sit tullaan vielä backkiin. Jännittää aika paljon. Aika tosi paljon. Sori kun tässä on kestänyt näin kauan, mutta täällä on aivan älyttömän paljon jengiä. Hommat menee aivan jiiriin. Janne, sen verran spoilaat ihan banger pätkä. Antakaa Lipsasen Jannelle niin ison aplodin. Lipsanen.
Ei muuta sanottu, oliko sulla partti siinä? Ei mulla ollut, oliks sulla? Ei sullakaan ollut. Ei ollut sullakaan. Mut me lipsatin Janne panomies itse. Oliko siellä partti? Oli. Panomies. Kova partti, se oli kova partti. Mä luulen siellä partti. No kova partti. Paras 3. Joo. Lisäs 3 ja 3 tulee. Noniin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kopan, respect. Sama seuraava vuonna. Oli KPR ensi-iltabileet aika käsistä. Hei, käydäs katsomassa KPR nettisivuilla koko pätkä. Ehdottomasti kannattaa tsiikaa, oli aika kovaa kamaa. Nyt me lähdetään nukkumaan ja huomenna mennään messuille. Se on saletti. Ei muuta kuin bye bye! First leaf of the fall drops dead on my hands. The dark clouds fill the sky. What a depressing scene. My hands are heavy, I'm not ready for the progress, I'm against it. I've been staring at the same mistakes in my life story the next morning. I'm alone in my thoughts, trying to clear my head. The pouring rain represents my feelings. My hands are heavy, I'm not ready. Rauli, onko sulla mitään kysyttävää Jonilta? Mites toi Talman paippi? Toivottavasti tulee lunta. Mistakes in my life story the next morning. Syöte Central Parkin parkkimanageri Tuomas, mitäs on syötteellä nyt tapahtumassa uutta parkin suhteen? No, parkki pidetään entiseen kuntoon hyvässä kunnossa ja 3. boksi tulee linjaa ja reilejä laitetaan vähän uusiksi ja korkkiruuvi jööti on uusi reili. Täällä messuosastolla on toi peli, missä voi pelata syötteen parkkia läpi. Tuleeko se nettiin myös toi sama peli? Kyllä, se löytyy syötecentralpark.fi osoitteesta messun jälkeen, kunhan se on saatu piilattua viimeisen päälle kuntoon. Niin. Reili, Seppo, Janne, tuossa nähtiin äsken pikkusyötteen korkkiruuvi jöötistä juttua. Onko se, mistä idea on tullut? Kierrosta päästä. Onko lääkitys kunnossa? No, aamulääkkeet jäi tänään ottamatta. Miten tuleeko tätä korkkiruuvia minnekään muualle kuin syötteelle? No, noista varmaan saa joku 4 reiliä, että saa nähdä mihin kaikkialle niitä menee. Alright, jäädä odottele. Kiitos. Toni Kerkelä, miten eilinen? Ihan hauskaa oli. Oliks porukka enemmän kuin odotit? Oli siis joku... Oliko siellä yli 800 ihmistä? Kaikki ennakkoliput, kaikki meni. Mites tän päivän kisa? Onks jätkä finaalissa? En minä tiedä. Saa nähdä. Kohta tulee tulokset tänne. Miten Simppiksen reilikisa? Aika King Kongi. Hyvin meni. Lähit kuitenkin hakemaan TTR-pisteitä, mutta kuinka kävikään? No niitä tuli tietenkin. Päätuomari sanoi just, että 1,5. Ei meikä sitä huono tolle ekaksi TTR-kisaksi.
Miten tästä eteenpäin sitten 6 tähden kisat tähtäimessä? Voi olla, että keräilen tähteitä pelkästään. Et eikä jätetä noit tähtihommat siihen jallupulloon. Mennään haastelee. Petro Kukkonen, mitäs johtofinaalit alkamassa? Sitä näyttää hyvältä. Mitä viime vuodesta ollaan opittu? En mä tiedä. Paljon muovia ja lisää varalle vesiimureita. Eikä muuta. Setup näyttää hyvältä. Millaiset palautteet on kisajille tullut? Että tykkääksä tosta? No siis joo, kyllä se toimii. Et siinä on vähän liian äkäisesti tulee toi hänkkä tohon ländiin. Et se vähän vaikeuttaa ländäämistä, mutta nyt all over, kun toi vesi saadaan tuolta setupilta pois, niin se pysyy vähän paremmin kasassa. Siinä on lunta ja kai se toimii. Ei ne ainakaan kiukkuilu hirveästi. Se on sama kaikille, ihan sama minkälainen se ländi on. No näyttää hyvältä, lähdetään katsoa finaaleita. Tehdään näin. Kartin Malliola, mitä kuuluu? Vähän on pettynyt, kun en päässyt tuohon finaaliin. Miten se eilinen? Siis ihan jees. Tehtiin kuulemma jotain haastatteluja ja sit vähän tanssittiin ja sit siellä oli se leffa ja otettiin pari biniä ja Karilloa ja Tapioa ja mitä vaan. Upeeta. Petrus ja Sora, olisiko tää nopea KPS tähän väliin? Joo. Paras 3. Miltä tuntuu voittaa? Siis niin mä voitin, joo, siis hyvältä. Miltä meidän tappio tuntuu? Ihan hirveältä, ei tätä kestä mitään. Roope, mikä lähtee kärkeen? Mä menen varmaan perseelle. Mitä lähdet yrittämään? Perseelle. Se on next year. Mä kuulin, että se on last year. Ai oo. Mä menen se vaan niin myöhäs. Ei mä tee fronttipuarti. I'm not ready for the progress. I'm against it. I've been staring at the same mistakes in my life story the next morning. I'm alone in my thoughts. In my head, the pouring rain represents my feelings. My hands are heavy. I'm not ready for the progress. I'm against it. I've been staring at the same mistakes in my life story. The next morning. Sieltä toinen köykelä, Päkki Sakanen. Ja Roope Tonteen. Jani, miten päät? Eikä siinä mitään. En mä pahasti lyö, mutta vähän kolistaa. Finaalia vielä loppuun. Ja siinä tyyli. Ja siinä My hands are heavy. I'm not ready for the progress. I'm against it. I've been staring at the same mistakes in my life story the next morning. Ota Kemiläinen kuvaa tuossa. Kolmannelle sijalle ja 1000 jenkkidollaria kotiinsa tänään. Vie Antti Jussila, antakaa isot aplodit. Ja 1500 dollaria menee Aleksi Partoselle. Seat Rail Jamien 3 tähden TTR Skabojen voittajaksi Toni Kerkelä. Toni, kui fiileis? Aika puskista tuli. Oikeesti, en mä oo ottanut yhtään tätä. Muut veti paremmin. Aleksi mies. No sieltä tuli toinen sija, onneksi olkoon. Kiitos. Kui fiileis? Ihan siistihän se oli. Oli tosi mukava laskea kyllä, vaikka niin. Oli tosi siistiä, kun tämmönen yleisö täällä ja tällä lailla. Onneksi olkoon. Alumiino? No, hiilikuitu. Silver.
Se on hiilimuidun ja Anna minä. villan sekoitus. Se oli just... Miten Rasmus kuuluu? Ihan hyvä. Mä tykkään leikellä kameroita. Nyt on editoitu valmiiksi. Tai siis leikattu. Board Expo 2011! What the fuck? Roope, miten menee? Ihan hyvin menee, ei tässä mitään. Kiitos. Joo, eli Board Expo 2011. Kiittää kumartaa. Ollut aivan saakeli hauskaa. Toivottavasti ensi vuonna uudestaan ja... En mä tiedä. Nyt Tepi, sunkin pitää nyt... Vieti kamera pois ja nyt... Mä tarvitsen tulla ihan biissä, joo. Nyt kamera pois, hei. Ja nyt lähdetään niinku ottaa keittoa. Paus!